No niin, pitää paeta täältä. Mä en saa käyttää Ender-chestikamaa. Pitää ite kerätä kaikki. Joo. Tulitses vettä. Mä nyt kuolen, tästä tulee YouTube-sortsi. Eikä video. Mä kuolen. Änikin. Joo. Tosiaan mä en oo ikinä oikeesti niinku pelaa tätä serua. Mä en oo ikinä oikeesti painut täältä spawnilta. Mä vaan löysin sulkkerin, missä oli elytrat. Mä lensin niillä pois. Mä en oo tälleen ikinä. Kävi niin hyvä tuuri. Joo, toi ei ollu hyvä. Otat tuon skeleton, se oli lepakko. Täällä on zombi, mä saan siltä ruokaa. Täällä on nether-portaali. Ei, siellä on miekkaa. En mä mene haastaa sitä. Jo fiksua se. Ei. Mikä kanttis sprintata? Täällä on puuta. Löysin puuta. Joo, ja tosiaan tää spawni on, mä oon nyt 2000 blokkiin 00. Mä spawnaan randomisti jonnekin tänne. Mä en nyt aloittanut ihan 00. Se nyt varmaan haittaa. Me saa tätä otettua. En pääse. Joo, täällä ei oo paljon hiekkaa näköjään. En mä puuta tarvii. Vaan... pelaa. Pitää vaan löytää sulkkereita. Tai chestejä, missä on jotain kamaa. Lähti tylsä video, mutta... Onks toi kala? Jes. Mä sain ruokaa. Tässä on näköjään blokkejakin. 3. Joo. Mä en edes Miten mä en huomannut? En mä en oikeesti huomannut tota. Lisää kalaa. Mä menen tänne päin. Mä muuten laittaa koordinaatit pois, jos mä teen lisää videoita täällä servuilla. Kai mä menen Netheriin. On nopein tapa. Tuolla on toi vanha kuoppapaikka vielä. Niistä ajoilta, kun mä aloitin. Pitäis päästä pois täältä. Tämähän on paljon vaikeampi. Nopeampi. Pitäis löytää se iso valtatie, mikä vie täältä tosi kauas. 5000 blokkia mun pitää päästä pois spawnilta. Se on se haaste. Sitten mä voin teleporttaa johonkin tyyppiin. Joo. Tai sit mulla on muuten yksi elämä tässä. Varmaan sit näkyy videon nimessäkin. Joo. Tonne mä en oo menossa. Onks toi puolikas? En mä tiedä voiks tuohon edes hypätä. Joo, no ei toi nyt varmaan haittaa. Mä oon varmaan bännä tän YouTubessa, jos näkyy noita sanoja. Pahoja sanoja.